moikka vaan taas kaikille ja tervetuloa Vuubuu TV:n seuraan. Tänään olisi taas luvassa tällaista rakenteluhommaa. Muistatteko, kun mainitsin viimeksi tuossa Minecraft-videollani, että mitä haluaisin seuraavaksi rakentaa? Siitä onkin jo jonkinmoinen tovi, mutta mainitsin silloin, että haluaisin rakentaa majakan. Joten nyt olisi varmaan oiva hetki sitten rakentaa sellainen. Olenkin vähän nopeuttanut tätä videota, jottei tämä olisi aivan liian pitkästyttävä. Tässä nimittäin aloin rakentamaan tätä pohjaa. Mutta kaikkia varmaan kiinnostaa, minkälaisen majakan ajattelin sitten rakentaa. No, se olisi varmaan aika perinteisen näköinen, sellainen punavalkoraidallinen. Jospa yrittäisin tehdä sellaisen. Mutta tosiaan tämä video koostuu siitä, että aluksi teen tämän pohjan ja sen jälkeen rakennan itse majakan. Sitten vielä lopuksi keskitytään niihin koristeluihin ja tietysti vielä valot. Niin ja niin kuin tuossa aiemmilla videoilla, niin rakentelin tuon valtavan linnan, joka tuossa vilahti, niin tämähän on tässä aivan vieressä. Tosiaan, koska nämä majakathan ovat laivoja varten, niin teen tämän tähän rannan läheisyyteen. Mutta pidemmittä puhetta päästäänkin teidät seuraamaan, kuinka tämä projekti etenee. Palaan linjoille aivan tuossa loppupuolella.
No niin, täällä ollaan jälleen. Ja niin kuin näkyy, jos olette koko videon seuranneet, niin olen tosiaan purkanut ja kasannut täällä uudelleen. En nimittäin ollut ihan tyytyväinen niihin kaikkiin, mitä olin rakentanut. Siksi päätin vähän parannella niitä. Mutta tosiaan, nyt ollaan tässä vaiheessa. Alkaa näyttää jo majakalta vai mitä? Sisustelin vähän tätä sisäosaakin. Täältä ikkunastahan voi vaikka kurkistaa tuonne linnaan päin. Tai miksei ihan täältä näköalatasanteelta. Tämä majakka taitaa olla vähän modernimpi kuin tuo linna, mutta se ei varmaan haittaa. Olen oikeastaan aika tyytyväinen tähän. Nimittäin nuo vihreät kuutiot tuovat vähän tuollaista modernia ilmettä, mutta sitten taas tuo puuosio on vähän tuollaista vanhan näköistä. Mutta mennäänpä tänne vähän kauemmas, niin näette miltä se sitten näyttää. Kyllähän tuon varmaan laivat näkevät. Mutta tosiaan näihin kuviin ja tunnelmiin lopettelemme tällä erää. Tehdään vielä pieni kierros tässä ympäri. Uhups, mutta ei unohdeta sulkea tuota ovea. Nähdään taas, moi moi! Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen. Moi moi!